Olisi huomenna kisapäivä. Meillä on perusmenopelissä on kesärenkaat alla ja täällä on pari josta pakkasta ja lähtö olisi 5 aamulla, niin arvettiin, että lainattaa isiltä autoa ja siinä on nastarenkaat alla, niin kehtaa painella Jemman lammille aamulla. Nitro on jätetty hyllyyn ja otettu meidän vanha kunnon HK Open boosteri alle. Pikkusen vielä pitää viritellä livetelineitä ja muuta ryhjyjä paikalleen ja kyytiin, mutta Veikka on kyllä. Kisaruuvit. Kisaruuvit laitettu livetelineessä. Joo, ei mitään. Tää pojat, ollaanko menossa ongelle? Mie kynä. Onhan se ajetään niin. Täällä ollaan tuohotissa ja keli on just sopiva meille. Lähettä nyt kaittamaan tekoon Joo, lähtään kahtomaan. Keli on hyvä. Eikö ollut? Mie ois. Tervetuloa mukaan HK Openin mallia syksy 2023. Kilpailu on käyty tässä kohta 17 minuuttia, eli täällä on reilun tunnin verran sateesta nautittu. Martti kairastui jo ensimmäisen 96 kortille ja se oli hyväksy tehty. Pieniä ongelmia on tuon täkilapun kanssa, kun spriitussi, mutta eihän se perhana näin märkää paperiin ja näin märällä kelillä ja märällä tussilla, niin ei tahon näkyy, mutta eiköhän tullut sen verran pärjätä, että ainakin eka kala oli vielä lopulta hyväksi. Eiköhän me lisää koittaa kaada. Eiköhän me koiteta. Tavoitteena olisi pysyä vähintään siellä, missä keväällä oltiin, eli top 10 tai jossain. Semmonen kortti kun saatais kaidattua, niin se olisi kyllä hyvä. Terve! Minä on Haukikissa Koljonen. Tänään etsitään vesihaukki. Tässä on meidän uusi vahvistus. Eli alkuperäinen jonkun Hottissi 3. jäsen. Haukikissa Koljonen. Ei. Kiirettä pitänyt, kun pitänyt hittejä vääntää. Kerropa Marttinen, mikä on iso säännö, mitä olet kasvattanut? Kilo 900. Joo, on se kova. Oranssilla liehellä. Ja vain potki. Piri särki, niin ne puhuu. Komiat hampaat, kaveri. Täällä on sitten siellä kolmatta KPP4, Sanna Uusiluomala ja Samuli Kyröviita. Mikä on kyllä veneessä nukkumisen mesta. Niin on. Oliko jo toinen nukkuminen? Oli nukkuminen Chicagoa.
samalla. Niin 2-3 tuntia. Stressasi jotenkin sitä aamun heräämistä. Terve! Täällä on aika märkää. Joo. Nyt on naputettu kohta 9 tuntia vesi. Vettä on satanut koko ajan. Kylmä on kylmä. Viimeisessä 13 tuntia niin ei oikein näe kaloja. Joo, hyviä kaloja on löytynyt kortille. 112 niin ja kortti on täällä, niin tossa oli venteellä. Aivan etä irra. Nyt tää kyllä piilossa. Pienet se haaps. Veikko. No, 11 tuntia oltu vesillä. Mikä on meno? tää on vähän märkä ja kylmä. Se alkaa tulemaan rajat vastaan. Nyt voi korttitana lähteä lattailemaan akkuja ja tulla huomenna uudella energialla sitten takaisin vesille. Oi. Joo, huomiselle tarkoituksena ottaa uusi järvi. Eri järvi, mitä ei ole kisoissa ennen uitettukaan. Sieltä kun lähti viime viikonloppuna 13,6 kiloinen ja mikä 10 puolikas, kun se oli se toinen mikä muu. Ja mä oon kattelemassa, jos ne sattuis vielä löytymään tuohon kortille. Se alkaisi olla opening korttia kyllä olla paketissa sitten, mutta nyt on oltu yli 11 tuntia vesillä putkeen vesisattaessa ja muutama asteen lämpötilassa. Niin kyllä tässä vähän alkaa olla semmonen pieni horkanpoikainen päällä. Mukava päästä lämpimään autoon. Aamuhöpinät, päivä 2. Ajoissa herätty taas. Kello on karva yli 6. Jep, 5 on kello. Eilen meni kyllä pukko offline niin aika nopeasti. Ei tarvinnut kauan yrittää unta saada. Ei mitään, tänään otetaan uusi järvi alle. Ei olla ennen Openissa tosiaan käyty kyseisellä järvellä eikä kisoissa muutenkaan. Viime viikonloppuna löytyi pari hyvää haukea sieltä, niin käydään katsomassa, olisiko niitä vähän se enemmänkin. Mikäs Martti meidän taktiikka on tällä päivällä? No, lähdetään kaivamaan sieltä niitä 96 ainakin aluksi pois sieltä kortilta. Ja luultavasti alussa luotaillaan, selvitetään vähän, että missä syvyyksissä kalat suurin piirtein liikkuu. Ja sitten varmaan lähdetään tarjoamaan vähän laajasta laitaan erilaisia vieheitä. Eilen toimi tosiaan tosi hyvin Mikado Sikariot. Ja mut sitten yksi kala tuli Vertsulla. Niin tää tänään kanssa vähän silleen koittaa vaihella viehettä enempi ja eiköhän me olla tuolla loppupäivänä. Jep. Ja meidän viime vuoden kortista on vielä 45 senttiä vajaa. Tällä hetkellä taitaa olla 508. Ja 509. 509 ja 553 meillä on huippukortti tähän asti. Eli totta kai sitä kohta tähdätään. Vesi on noussut vielä viime kertaa. Kelkoneen kaukkari sanoi itsensä irti eilisen sateen jäljiltä, joten tänään mennään ilman kelkoneen. Toivotaan, ettei... Otettiin kerralla pois kone tästä eestä tieltä, niin ei pääse siimat sotkussa niin helposti. Toivotaan, ettei tuule ihan hirveästi. Voi olla, että saa kikkailla vähän pääkoneessa. No, onnistuhan toi eilenkin. Eiköhän me pärjätä. Me parhaan.
niin sairaalta se kuulostaa, niin sit kun on tarpeeksi kylmä ja ollut tarpeeksi pitkä päivä vesillä, niin lämmin nakki vesi. Ai tietysti. Nyt on pitää koko ruokaympyrä kerran. Lunta sattaa. Eikä se ole päivä paketissa. Että nosta hommi. Ei ollut meidän päivä tämä päässä. Ei tajuttu voittaa HK Openia 2023. Tänään. Niin. Eikä kyllä näin syksyllä niin jäänyt kovin lähellekään. Tämä päivä mentiin isojen haukien perässä Uuttojärveä ja olisiko koko päivän aikana nähty yksi hauki. Jännä miten viime viikonloppuna oli jumalainen Haukijärvi ja tänä viikonloppuna niin ei haukea. Vedet on tippunut, tai lämmöt on tippunut niin hirveästi ja veden pinta on noussut varmaan 0,5 metriä tuossakin lammessa niin viime kerroksesta. Se sekoittaa aika paljon. Varmaan jossain kasvuston seassa olivat piilossa sitten, niin meillä ei ollut nyt mahdollisuuksia päästä viimettelemään. Eilen oli haastavaa. Eilen saatiin kuitenkin kaloja. Tänään oli todella haastavaa, eikä saatu kaloja. No nyt luonto näytti taas voimansa, vaikka on pelit ja pensselit, livet ja muut, niin ei ne saa niitä kaloja tonne järveen tai välttämättä löydä niitä kaloja. Tällä erää tämmöstä. Tiedätäänpähän ensi kerralla toimia toisin. En tiedä. Mystistä välillä. Näin, mystistä välillä. Siihen on varmaan hyvä summata tämä seikkailu. Täällä on näköjään hirvijahti käynnissä pikkuinen. Mutta ei mitään, kiitos jälleen kyydistä aloista ja kohti seuraavia seikkailuja.